Se on vähän niinku Liittyykö sitä Ruotsiin jotenkin? Ei todella. Eikö? Lappiin. Tai no... Se on sitä kalaa. Joo. Se on vettä suoraan kalaa. Niin. Onks vuotta vanhaa? Just joo, hyvin vanha. Joo. Vähän siihen haara. Pyykkipoika. Pitäisi olla vielä, eikö? Nenä kiinni. Saa hengittää. Ai noin hyvä, pitää nuolla oikein sormet. Onko se oikeesti noin? Se on bon appetit. Haiseeko se? Saaks haistaa? Saako? Saa tietenkin. Haistaa. Onko se sitä just haluaa? Ja oli tosi. Se on ihan näköistä. Se on ihan näköistä. Ei oo niin. Kahteleita on aika. Mulla on ihan kuin Ankon kengät. Mun pojan lenkkarit pääsee samaan. Maistuu kysyä. Maistuuko se samat, mutta se haisee? varo vähän. Onko se toinen purkki? Onko se veto, että kukaan ei syö loppuun asti vai? Vähän tohon haisee ihan oikein. Mitä kunnon tästä? Se ei oo kieltämättä vähän. Ja se kuuluu haista tuolta, eikä? Tää on varmaan pilaa. Miksi ne... Mikä siinä on ideana? Miksi ne tekee? Aika iso purkki, iso kuin tonnikala. Tai sardiini. Haluaisitko sä lähetit purjaa siihen tai jotain tapaskoa? Täällä. Onko väkevät mäpät? Pistä kerralla koko purkki. On se kova luu. Toihan on kidutusta yksi kerrallaan. Näin vaan. Ehkä siinä. Haluatko jotain hajuvettä siihen? Ei se haluu pusua sitten tuon homman päälle. Sitä voi hakea. Se suudella on koiran persi. Muhko voi pussata varmaan sen jälkeen. Ai se on vähän nopeutta. Se haisee kyllä tähän ihan tarpeeksi paljon. Ei tarvitse mennä lähemmäs haistelemaan. Jotenkin mä oon Hikilenkka rikkulenkka. Niin. En mä kyllä seistonta just ruokkaa. Ei oo ihan vuorossa. Mikä siinä on ideana? Tiedätkö, miksi se, eikö se anneta mennä pahaksi? Eikö se ole se juttu? Eikä ihmeen takia. Mitä siinä lukee? Punainen. Toi seriffi, toi harppi.
Joo. Pitää desinfioida. Mä laitan sen saman kippaan takaisin. Ja toi purkki sinne pöydän alle. Sähän voisit kapuottaa tuon tyhjän purkin sitten. Ei kun viedään tyhjä purkki viedään tonne seriin ja sit mä annan ne esittelijät haistaa. Joo. Joo. Tyhjän purkihan sä voisit laittaa Juuson penkin alle. Jonkun aamu. Niin. Pitääkö toi liemi juoda? Ei. Ei varmaan. Kai, totta kai. Voi juoda. Voidaanhan mistä antaa joku bonus. Mistä te löitte vetoa? Hannu syö 2 kertaa enemmän kuin Jukka Liike. Ei. Onks te ainut Lyötiin vetoa siitä, kuka pääsee sun sohvalle ensi vuonna. Ai jaa. Okei. Haetko Serifis tyhjän lasin, niin saat ne liemet sinne lasiin, niin on mukavampi juoda siitä ennen kuin Ei purkista, kato, ei jää tämmönen ympäristö, kun se menee purkin. ne huuhti kyllä. No joo, no nyt jää. Panes Lassiin jäljellä. Ei se paljon ole. Ei paljon enää. Tässä ei ole mennyt 10 minuuttia. Maistuuko se ihan tuolta, miltä se haisee? Sanotaan nyt näin, että... Joo. Mä meinasin Aldo vanhat lenkkarit heittää roskiin, mutta sä saat ne kyllä. Kaahdat ja syöt riisinpa. 7 minuuttia. 7 minuuttia. 300 grammaa. 300, niin sitä on aika paljon. Onks joku piiviseri, onko se 200? Joo. Oh. Tai 160. Tai vähän täyttää. Se on 2 palaa jäljellä. Niin. Ei ole montaa palaa enää. Nyt alkaa kyllä. Se on viimeinen pala. Onko se viimeinen? On. Ihan oikeesti. Syö nyt, tää oli se alkupala, siellä on se isompi tölkki odottaa siellä muovikassa. No se oli siinä. Oliko? On se kova luu. Ei. Meinaatko juoda? Vähän tärisee. Toi on jo kova toi. Otetaan mukaan se. Ei jumalauta. Ei paha ihan. Tää. Ei paha. No, Vittu sen. Suurstämmi. Pistänyt johonkin niin tiiviiseen muovipussiin, että... Ai. Ei siitä. Joo. Tämähän on kovempi kuin Mad Ventures. Illodiiniaksi se vetää. no. Eikö toi tarpeeksi raikasta? Tää maistuu taivaalliselle.